Moi, mä oon Suvi Wolf. Markkinointistrategia ei ole vain suunnitelma, vaan tosi konkreettinen työkalu markkinoinnin johtamiseen ja myynnin kasvattamiseen. Markkinointistrategia auttaa tavoittamaan just ne kaikista potentiaalisimmat asiakkaat tehokkaammin, jolloin sä voit keskittyä sellaisiin markkinointitoimiin, jotka ihan oikeasti tuottaa tulosta. Eli sä siirryt epäolennaisuuksista ja arvailuista ja semmoisesta markkinoinnin suossa tarpomisesta varmaan ja selkeään strukturoituun tekemiseen, koska sä oot tehnyt ne kaikista tärkeimmät linjaukset esimerkiksi asiakkaisiin liittyen siinä markkinointistrategiassa. Sä pystyt markkinointistrategian avulla priorisoimaan, ulkoistamaan ja jopa automatisoimaan tiettyjä markkinoinnin osia, jolloin se sun arvokas työaika vapautuu. Ja sitten totta kai sä saat työkalut ja osaamisen, jolla sä voit rakentaa entistä vahvemman brändin ja erottua kilpailijoista, koska se markkinointistrategia ottaa kantaa sekä sun yrityksen ainutlaatuisiin vahvuuksiin, että vastaa siihen asiakkaan suurimpaan tuskaan, jolloin sä et ainoastaan paranna sun näkyvyyttä ja asiakasuskollisuutta, vaan saat todellakin etumatkaa kilpailijoihin nähden. Markkinointistrategian avulla sä saat selkeän suunnan ja taktiikat, jotka todistetusti toimii ja on tehokkaita.